Joko pyörii? Pyörii. Harri ja Henri Kepilleriltä, terve. Terve. Ajateltiin, että kun tässä tuote on mennyt, tämä meidän 3D AI-visualisointimoduuli on mennyt eteenpäin tosi reippaasti tämän julkaisemisen jälkeen viime viikkoina, että tehdään uusi webinaari, jossa käydään 2-3 uutta isoa juttua läpi. Eli ensimmäinen on tämä galleria, eli kun käyttäjä luo erilaisia visualisointikuvia, joskus se voi olla myyntimies tai markkinointinainen ja niin edelleen, eli kuka tahansa käyttäjä, niin nämä kuvat jatkossa pääsee näkemään täällä itse asunnossa. Eli ei enää sitä riskiä, että ei muista tallentaa kuvaa, ja pystyy sitten täällä myös menee ees takaisin ja jatkamaan siitä, mihin viime kerralla jäi. Jos tulee semmoinen olo, että haluaa vaikka tästä lähteä jatkaa eteenpäin, niin se onnistuu. Jos menet muuten yhden Henri oikealle, niin tässä on aika hauska, tämä viime viikolla tehtiin yhden asiakkaan kanssa tämmöistä kokeilua tässä, ja kokeiltiin, että miten se AI pystyy myös näitä integroituja drone-kuvia muokkaamaan, ja kyllä me yhteistulokseen tultiin siinä asiakkaan kanssa, että tämä näyttää jopa paremmalta, kun tekoäly luo tuonne ihanan tuommoisen talvisen maiseman ja kuusessa on lumipeitettä. Tuo on kylläkin toisen webinaari-aihe. Sitten toinen niin kuin ominaisuus, jos mä jatkan samalla kun menet sinne paikan päälle, niin on tämä tekoälyn hyväksikäyttäminen tekoälyn käytössä. Olipa vaikeasti sanottu. Mitä mä Henri yritin sanoa? Kyllä mä näytän tuosta. Mä nappaan täältä tuon sisustuksen poissa, eli halutaan tyhjä huone tuohon kuvaan, ja tuolta kun nappaan tuon kuvan luomisen, eli mitä Harri yritti tuossa kertoa, niin noita prompteja pystytään nyt jatkojalostaa tekoälyn avulla, eli mä kirjoitan nyt tuohon itse ensin joko selvällä tai epäselvällä suomen kielellä promptin, ja sen jälkeen parannan sitä, tai pyydän tekoälyä parantamaan mun kirjoittamaa promptia. Eli samalla kun kirjoittelet sitä, niin nyt tosiaan tultiin tähän makuuhuoneeseen, jossa oli niin kuin tuossa meidän sisustusvaihtoehdossa oli parisänky, eli master bedroomi, mutta halutaan tuoda myös tätä visualisointityökalua sinne myynnin tueksi, eli että kuvitellaan, että sinulla on se asiakas siinä pöydän ääressä sinun kanssa, niin totta kai aivan älyttömän suuri lisäarvo sillä, että pystytään yhdessä lähteä ideoimaan, nähdä, miten se toimii heidän tarpeisiin ja heidän niin kuin, elämäntilanteeseen eri lailla se huone. Mitä sä siellä kirjoittelit? Eli mä kirjoitin nyt tähän promptin, että teet tästä tilasta skandinaavinen makuuhuone, lisää parisänky, lattialle matto, verhot ikkunaan, yöpöydät ja yöpöydän päälle valot. Ja katsotaan, mitä tekoäly nyt tuolla parannuksella saisi muotoiltua promptia hieman paremmaksi. Eli tuli tämmöinen, eli muunnat tilaa skandinaaviseksi makuuhuoneeksi, lisää minimalistinen parisänky, pellava lakanoilla, luonnonkuitumatto lattialle ja läpikuultavat pellavaverhot ikkunana. Sijoita yöpöydät ja niille tyylikkäät pöytävalaisimet. Ja nyt jos mä haluaisin tätä jotenkin vielä muokata tai jatkojalostaa, niin mä pystyisin tuotakin vielä tuossa muokkailemaan, mutta mä oon nyt tyytyväinen tähän ja klikkaan, että luo, niin nyt lähtee toi kuva sitten siellä taustalla generoitumaan. Ja kuvien generoimissa on nyt semmoinen keskivertoaika suurin piirtein ollut noin 20-40 sekuntia, vähän aina riippuen ruuhkasta tuolla servereillä, mutta noin 20 sekuntia on mennyt kuvan generoimiseen, mikä on aika nopea aika, ja se totta kai tuossa tippuu entisestään, mitä paremmaksi noi kielimallit ja tekoäly tuossa tulee, niin sitä nopeammaksi myöskin sitä aikaa saadaan optimoitua. Samalla kun odotellaan, että tuo tekoäly sen teki, sehän tulikin nopeasti. Se tuli aika nopeasti, eli tuossa nyt näkyy, minkälainen olisi skandinaavinen makuuhuone, eli parisänky, siinä yöpöydät tuossa vieressä, sinne on laitettu lamput, näköjään tuotu myös kahvikuppi tai teekuppi tuohon näkyville, sekä sitten tuommoiset läpikuultavat pellavaverhot ikkunoihin, sekä sitten matto tuolla. Niin aika kivasti heti tulee fiilis tuosta makuuhuoneesta. Tähän me voitaisiin nyt jatkojalostaa, me voidaan palata tähän sen galleriatoiminnon jälkeen myöhemminkin, mutta mä haluaisin, että muokataanpa tästä kotitoimistoa. Mä oon arkkitehti ja mä haluan kotitoimiston. Joo. Olen nyt siihen tullut. Tässäkin nyt hyvä oikeastaan esimerkki, eli joko voidaan muokata tätä kuvaa, mikä meillä tässä on. Itse suosittelen, että palataan tähän tyhjään kuvaan, jolloin tekoälyllä taas on huomattavasti helpompi lähteä tavallaan niin kuin rakentaa sitä kuvaa, kun se on tyhjä, eli sen ei tarvitse poistella mitään sieltä mallista tai niin kuin muokata sitä. Eli mikä sulla oli idea arkkitehdille? Kyllä, arkkitehti, mä haluan tehdä tästä kotitoimiston, niin saa käyttää vähän sitä luovuutta. Samalla kun kirjoittelet taas sitä, me koitetaan vähän vuorotella, se on vaikea kirjoittaa ja puhua samaan aikaan, niin me ei nyt lähdetä avaamaan sen tarkemmin, koska siellä on paljon käytetty meidän tietotaito-osaamista ja asiakkaiden kanssa jumpattu, mutta meillä on tuossa olemassa tuommoinen i-nappula, joka tuossa tuon
AI-nappulan vieressä, josta meillä on koottu tämmöinen verkkopohjainen niin kuin dokumentaatio, joka tukee myös tätä prosessia. Eli sieltä löytyy niin kuin ohjeet, miten tätä AI-työkalua käytetään, mitkä ovat niin kuin parhaimmat tämmöiset mahdolliset niin kuin promptit, joita kannattaa käyttää, ja sitä kautta niin kuin, vähän niin kuin tämmöinen oppikirja-aineisto, niin kuin alkeet ainakin sieltä oppii, ja sitten myös sieltä voi kopipastata, jos haluaa niitä parhaaksi todettuja, ja miksi ei myös lisäillä sitten omia. Juuri näin nopeasti tuohon heti mainitsin, eli tuossa laitoin prompti oli, että olen arkkitehti, haluan tästä tilasta kotitoimiston, niin heti näkyy tuossa, että suunnittelet tila arkkitehdin kotitoimistoksi, lisää minimalistinen työpöytä, jne, eli prompti on heti huomattavasti parempi kuin se, mitä itse siihen alun perin sitten kirjoitin. Vähän tuli tämmöinen yksinkertainen sisustus, mutta tästä me voitaisiin taas jatkaa sitä sisustamista, eli voitaisiin laittaa, että laita verhot. No tehdään se viimeinen, eiköhän mulla sitten webinaari ei kannata kovin pitkäksi kumminkaan tehdä, niin sovittiin, että pidetään lyhyenä tänään, mutta sen verran haluan, että laita tuohon mattolattia, verhot ja olisiko lamppukatto. Katsotaan Mikä sä laitoit? Nyt on kyllä lyhyt prompti. Lamppukattoon. Mä parannan taas sitä tuohonkin jää vähän koukkuun tuohon parannukseen, että sitä mielellään sitten käyttää kyllä noihin, eli nyt oli lisää ikkunoihin laadukkaat verhot, lattialle kookas, teksturoitu matto ja katto on tyylikäs kattovalaisin. Eli tehdäänpä tuosta muokkaukset sitten vielä kuvaan. Loistavaa. Se aina itse olen huomannut, että etenkin nuo verhot ja tämmöiset yksityiskohdat, niin ne luo aivan älyttömästi lisäarvoa näihin visualisointeihin. Ja ollaan todettu näin niin tämmöisen ensimmäisten viikkojen aikana, mitä asiakkaalta ollaan kuultu, miten itse tätä totta kai päivittäin käytetään, on sillä, että 2-3 promptia per kuvaa, eli yritystä, niin pääsee aika lailla siihen lopputulokseen, joka niin sen hetkisen tarpeen, oletko myynnissä vai markkinoinnissa, niin kyllä tyydyttää. Nyt vähän jännittää, minkälainen on meidän viimeinen kuva tässä webinaarissa. Katsotaan. Tuli ihan kiva matto, verhot ja lamppu tuonne kattoon. Ja nythän tätä olisi voinut vielä sitten, jos jotain ideoita olisi tullut, niin muokata vielä entisestään, mutta eiköhän me tähän ihan tyytyväisiä lopputulemaa olla. Kyllä. Seuraavana mitä webinaaria otetaan märkätilaa ja WC-tilaa ja sitten vähän ehkä sitä asiakaspalvelu, näitä rakenteellisia muutoksia ja tämmöisiä. Siinä voisi olla meidän seuraava webinaari-aihe. Hyvä. Kiitoksia kaikille ja seuraavaan kertaan. Kiitos. Moi. Moi moi.